Tervetuloa kuuntelemaan tai katsomaan Miehen mieli -podcastia. Tänään mulla on vieraana Kirsti Kuosmanen. Ja Kirsti on psykoterapeutti, tantraopettaja, seksuaali- ja parisuhdevalmentaja ja näyttelijä. Ja Kirsti, tervetuloa podcastiin. Kiitos, kiitos. Tosi mukava olla täällä. Voisitko sä kertoa mulle ja kuuntelijoille vähän, että kuka sä oikein oot ja mitä sä täällä maailmassa puuhailet? Niin, tämähän on tämä suuri filosofinen kysymys, että kuka sinä olet, kuka minä olen. Mutta ehkä vähän just kuitenkin oman tieni kannalta, niin mä oon aloittanut näyttelijänä ja mä oon aina kiinnostanut joku tämmöinen vähän mystinen maailma ja teatteri oli semmoinen ihana lähtökohta siihen. Ja sitten mua on aina myös veri vetänyt ulkomaille. Mä oon paljon asunut ulkomailla. Mä opiskelin näyttelijäksi Lontoossa. Asuin siellä melkein kuusi vuotta. Ja sitten tulin Suomeen, ja koska tapasin suomalaisen miehen ja perustin perheen. Ja sitten täällä pikkuhiljaa mun tie omien haasteiden kautta vei siihen, että mä aloin opiskelemaan psykoterapiaa. Ensin olin itse terapiassa, mutta sekin tapahtui sillä hassusti teatterityön kautta. Ja siinä, kun sitä sipulia sit kuorittiin, niin mulla tuli se kysymys, että no, mitäs tämän kaiken ytimessä on? Ja sitten mä löysin ikään kuin sieluni tai tämmöisen henkisyyden, ja sitten lähdin tutkimaan sitä. Olen ollut sillä tiellä jo toistakymmentä vuotta. Ja sitten mun avioeron myötä tuossa 7 vuotta sitten, niin sitten jotenkin mulla aukesi tämä, että mitäs mä olen niin kuin seksuaalisena naisena ja tämmöistä, ja sitä mä oon tutkinut tässä. Ja sitten tietenkin alkanut opettamaan näitä kaikkia asioita, mitä mä oon löytänyt, koska myös mä oon sit matkustellut paljon ja etsinyt niin kuin aina mielestäni parhaat opettajat kaikkiin näihin asioihin, että mä yleensä aina haluan mennä asioiden ytimeen ja todella, todella tutkia, että mitä siellä on. Eli tällä lailla lyhyesti. Mulla tosiaan on 2 lasta ja koira täällä. Lapset on jo aikuisia, mutta koira on vielä täällä, joten se voi alkaa tässä jossain vaiheessa elämöimään, mutta se on osa elämää. Mä sun juttuihin törmäsin itse asiassa mun vaimon kautta ensiksi, ja mun vaimo on ollut sitten näissä sun kursseissas. Olisiko se ollut Jumalainen nainen, vai mikä se oli se kurssin nimi, mikä tämmöinen kurssisarja oikein vai? Mulla on semmoinen kuin Feminiiniset mysteerit -kurssisarja, ja siinä oli tämmöinen Jumalattaren kutsu, oli yksi osa siitä. Okei, joo, se oli... Muistelisin, että vaimosi oli. Joo, ja hän tosi paljon tykkäsi siitä, ja sitten mä laitoin tietysti sut seurauksia tuolla Facebookissa, ja katselin, että sä tosiaan vedät näitä kursseja, ja se, mikä mua niin kun henkilökohtaisesti pisti silmään, on noin, kun sä käytät noita arkkityyppejä tuolla sun kursseissa, sä puhut arkkityypeistä ja feminiinistä arkkityypeistä. Ja voitko sä kertoa vähän, että miten sä niin kuin päädyit siihen, että sä haluat ensinnäkin, että sä haluat vetää tämmöisiä feminiinisen mysteerikursseja muille ihmisille, että mikä se sun matka siihen on, ja sitten ehkä mennään vähän niihin arkkityyppeihin. No, mun matka tähän tavallaan juuri on mystinen, että mä olin monta vuotta sitten intialaisessa temppelissä meditoimassa, semmoisessa Kali-jumalattaren temppelissä. Ja sitten mä kuulin äänen, en tiedä oliko se Kali vai oliko se sisäinen ääneni, mutta se sanoi hyvin vahvasti, että mun täytyy opettaa naisia. Ja mä olin aika hämmentynyt, koska joo, mä olin näyttelijä, psykoterapeutti, mutta en mä oikein tiennyt, että no mitä mä sitten näille naisille opettaisin. Ja se oli kuitenkin niin vahva se kutsu siihen, että mä jotenkin halusin seurata sitä. Ja sitten mä lähdin opiskelemaan ensiksi elämäntaitovalmennusta, koska mä ajattelin, että pitää olla psykoterapiassa, niin helposti mennään sinne
tietenkin menneisyyteen ja katsomaan sitä, niin mä halusin jotain tämmöisiä eteenpäin vieviä työkaluja. Ja sitten seuraavaksi muistaakseni mä törmäsin semmoiseen kurssiin kuin Tao Tantric Arts, jossa opetettiin niin kuin taolaisia ja tantrisia taitoja. Mä olin siinä vaiheessa jo tutustunut tantraa ja se kiinnosti mua, mutta Tao Tantric Arts oli nimenomaan niin kuin naisille suunnattu. Ja sitten mä lähdin sitä opiskelemaan Balille ja sitten jotenkin, mä en siis suoraan sanoen edes muista, että miten nämä arkkityypit, ehkä ne tuli sitä kautta, että mä ajattelin, että no mitkä ne on ne niin kuin peruspalat, mitä nainen kaipaa, ja niin kuin oman kehon rakastaminen, sitten se sen niin kuin villeyden löytäminen, sitten semmoinen niin kuin vähän korkeampi tietoisuus, semmoinen niin kuin sydänyhteys, kaikki tämmöiset, ja siitä sitten jotenkin nämä kehittyi tällaiset muutamat eri moduulit. Mä eka pidin vaan tämmöisiä niin kuin 3 tunnin workshoppeja, ja siitä sitten jotenkin ne alkoi avautua, ja jossain vaiheessa aloin niin kuin enemmän vähän tutkimaan arkkityyppejä, ja sillä tiellä mä oon, ja koko ajan mä itsekin opin lisää näistä arkkityypeistä, mutta nyt niin kuin mun kurssilla nämä perusarkkityypit on kuningatar, villinainen, tietäjänainen ja rakastajatar, ja sitten tämä jumalatar, että nämä olisi ehkä nämä nyt, mitä mä tällä hetkellä, mutta niitähän on tosi paljon erilaisia, että niitä voi aina ottaa pienempiä ja pienempiä paloja, mutta nämä on nyt nämä päällimmäiset, ja soturitar on kanssa, ja äiti on siellä mukana, että siinä mä myös niin kuin vähän yhdistelen näitä. Sitten tutkitaan myös niin kuin sisäistä maskuliinia, sisäistä feminiiniä, koska meillä kaikillahan tietenkin on myös nämä molemmat puolet, ja se, että miten se yhdistyy meissä, miten se näkyy siinä meidän ihmissuhteissa ulkopuolella arkielämässä. Mikä sulle on ollut semmoista, tai millaista palautetta sä oot saanut naisilta, kun selkeästi tämä niin kuin vetää, kun tuntuu, että Facebookissa, kun seuraa niin kuin kaikennäköistä mainostusta niin kuin aiheen ympärillä, niin tosi paljon kaikennäköistä naisten kurssia vedetään ja on sitä ja tätä ja tota, niin mikä se on ollut se palaute sulle noilta naisilta, että miksi ne tulee tai mitä ne saa tuon kurssilta, että miksi näitä on nyt niin paljon tullut ja tuntuu, että koko ajan lisää tulee, että selkeästi siihen on joku kutsu tarve tälle asialle tai tämän asian tutkimiselle. Kyllä, siis silloin kun mä aloitin ehkä juuri 7 vuotta sitten, niin ei ollut paljon mitään, ei ollut paljon mitään Suomessakaan. Ja yhtäkkiä mä huomasin, että yhtäkkiä just toi some on täynnä villinainen kursseja ja muuta tämmöistä. Ja kaiken kaikkiaan tämähän on globaali ilmiö, että tämä tämmöinen feminiininen energia nousee tällä hetkellä. Me ollaan eletty se 4000 vuotta patriarkaalisessa systeemissä, jossa feminiinistä energiaa on aika järjestelmällisesti painettu alas. Ja nyt on selkeästi tämmöinen uusi aikakausi, jossa nousee vahvasti feminiininen energia. Ja niin kuin mä sanoin, se näkyy ihan globaalilla tasolla. Ja se tulee tosi vahvasti ja isosti ja on tullut viime vuosina. Ja se näkyy myös Suomessa. Ja naiset on jotenkin herännyt tosi isoin joukoin tähän niin kuin tutkimaan itseensä, että myös terapiassa niin kuin aikaisemmin olen huomannut, että suurin osa kävijöistä on naisia. Eli mä sanoisin, että me kun ollaan oltu vähän tällaisessa altavastaajan asemassa, niin on ollut ehkä enemmän jopa tilaa ja tarvetta siihen, että semmoiseen niin kuin omaan voimaantumiseen ja siihen omaan tutkimiseen. Ja sitä nämä naiset saa täältä kursseilta, sen takia ne tulee sitä voimaantumista, omaa voimaa ja nimenomaan niin kuin sitä henkilökohtaista, että mikä se mun juttu on. Ja sitä kautta sitten paljon isompia asioita, että mikä se on se mun lahja maailmalle, jonka mä haluan tuoda näkyväksi.
Eli aika isojen asioiden äärellä kyllä ollaan siellä. Ja sitten myös näillä mun pidemmillä viikonloppukursseilla, kun mulla on tämä psykoterapeuttinen tausta, niin mä yhdistän aika paljon, paljon myös semmoista aika syvää psykologista työskentelyä siihen. Onko sinulla jotain sanottavaa, jos jotain semmoisia niin kuin tiettyjä teemoja, mitkä sun mielestä on niin kuin kaikkein eniten, niin kuin mitkä nousee tuolla, kun sä sanoit, että se on se naisen voimaantuminen, oma voiman löytäminen ja kaikki, niin onko jotain semmoisia, niin kuin, mitkä sä huomaat, että uudestaan joku tämmöinen tietty asia, mikä olisi just nyt niin kuin semmoinen, mitä monet naiset kaipaa ja haluaa niin kuin katsoa? No kyllä mä näen, ja se juuri mitä mä ehkä eniten opetan, tai mikä on mun semmoinen lempilapsi, on naisen seksuaalisuus. Ja se on kuitenkin se meidän syvin ydin, seksuaalisuus ja seksuaalinen energia. Me kaikki ollaan synnytty sieltä seksuaalisesta energiasta, kun kaksi ihmistä on kohdannut. Eli se on se alkuperäinen luova energia, se meidän seksuaalienergia. Ja se on ollut kaikkein kielletyintä, kaikkein eniten alaspainettua kaikilla sukupuolilla, mutta erityisesti naisilla. Ja tästä seksuaalisuudesta mä aina sanon, että vallanpitäjät kautta aikojen on tiennyt, että ihminen, joka on niin kuin kiinni tässä seksuaalisessa alkuvoimassaan, elinvoimassaan, niin se on aika pysäyttämätön. Eli se on ollut hyvä keino hallita ihmisiä se, että seksuaalisuudesta tehdään jotenkin pahaa ja sitä halutaan kontrolloida, niin silloin kontrolloidaan ihmisiä. Eli sen takia mä näen, että siihen seksuaalisuuteen liittyy se meidän tosi syvä voimaantuminen. Toinen juttu siinä seksuaalisuudessa on se, ja kehollisuudessa myös, että se on yhteydessä meidän sinne alitajuntaan, meidän kehon yhteydessä alitajuntaan, ja meidän alitajunnassa on kaikki nämä meidän selviytymismekanismit ja puolustusmekanismit. Eli kun me lähdetään etsimään sitä kehollista vapautumista oman seksuaalisen, oman nautinnon kautta, niin me päästään vaikuttamaan tosi syvälle sinne meidän näihin vanhoihin ohjelmointeihin, jotka tulee ihan sieltä pienestä lapsesta asti ja koko tästä kulttuurista, niin sen takia myös tämä seksuaalisuus on niin tärkeä, ja se on oikeastaan vasta tulossa. Et mä koen, että mä oon vähän taas tässä eturintamassa tässä asiassa, että aika paljon naiset jo työskentelee tunteittensa kanssa ja henkisyyden kanssa ja määrätynlaisen villeyden, mutta juuri tämä seksuaalisuus on mun mielestä se suuri puuttuva pala, jota on ihana olla tässä vapauttamassa. Niin, varmaan seksuaalisuus kumminkin niin kuin sekin, että aikaisemminhan niin kuin seksi on ollut tietyllä lailla niin kuin myös vaarallista aina, että ennen niin kuin ehkäisyjä ja muita, niin sehän on, että seksi johtaa hedelmällisille ihmisille lapsiin. Ja sitten jos on ollut ympäristö semmoinen, että ei voi loputtomasti saada lapsiin, niin sehän on ollut vaarallista myöskin. Että se, niin kuin, mä niin kuin näen sitä just sillä, että just se, että miten niin kuin kirkko on vaikuttanut siihen ja muut kulttuurilliset vaikutukset, mutta myöskin se, että se on vaan niin kuin seksin harrastaminen on ollut aikaisemmin vaarallista. Nyt sanotaan ehkä 50-luvun jälkeen, kun meillä on tullut niin kuin ehkäisy naisille e-pillerin, niin sitten se on niinku alkanut pikkuhiljaa niinku muuntumasta. Et se ei olekaan niin, että nyt me voidaan niinku siirtyä siitä lasten tekemisestä siihen niinku, myös siihen niinku nautinnon puolelle ilman sitä niinku biologista semmoista niinku NS-pakkoa saada niitä lapsia. Ja totta kai siinä on niinku isot prosessit. Et hienoa, kun tämä asia niinku avautuu ja myös valitettavasti miehet ovat siinä hieman ehkä perässä sitten naisia, mutta eikö se nyt monesti näin mene, että naisilla tämmöiset avautuu ensin. Niin, en tiedä. Tuossa on kaksi isoa asiaa, eli mä uskon siis 4-5 tuhatta vuotta sitten, kun oli tämmöinen jumalatar, oli se pääasia, jota palvottiin, ja oli tällaisia paljon
niin kuin jumalattaren temppeleitä ja muussa, ja osittain siellä tehtiin myös tämmöisiä seksuaalisia pyhiä rituaaleja. Mä uskon, että silloin on tiedetty paljon myös ehkäisystä ja siitä, että miten estetään, käytetty jotain yrttejä ja tietoa, mitä meillä ei ole. Että myös se on ihan, että mä uskon, että on ollut paljon semmoinen vapaampi aika myös seksuaalisuudessa ennen just näitä, no sanotaan kristinuskoa ja muita tällaisia patriarkaalisia uskontoja, mutta ihan tottahan se on, että sit nyt ollaan päästy taas siihen vaiheeseen kaiken tämän ehkäisyn kautta. Ja toinen asia sitten tämä, että miehet tulee jälkijunassa, niin se onkin aika kiinnostava juttu, että ei se välttämättä tarvitsisi mennä niin, mutta mä näen, että, ja tästä itse asiassa mä haluaisin kysyä myös sun mielipidettä, että mitä sä oot tästä mieltä, mutta mä jotenkin ajattelen, että kun on ollut tämä patriarkaalinen systeemi, jossa miehet kuitenkin on ollut vähän semmoisia lemmikkejä, ja toki mä näen, niin kuin, että paljon miehet on, jotkut on pudonnut kärryiltä siitä, jotkut on tietoisesti astunut pois siitä systeemistä, että se ei tarkoita vain miehiä tämä systeemi, vaan me kaikki ollaan pidetty sitä yllä tässä tämä muutama tuhat vuotta. Mutta kuitenkin se on antanut miehille aika paljon etuja, miehen kehossa eläville tyypeille. Ja sitten kun sä oot tavallaan semmoisessa lemmikin asemassa, niin siitä on paljon vaikeampi lähteä muuttamaan sitä systeemiä. Et siksi mä näen, että siinä mielessä naiset on tässä vähän eturintamassa, kun tulee just sieltä altavastaajan asemasta, niin jotenkin siihen on, niin kun, siihen on vähän enemmän tilaa ja tietenkin jotenkin tahtoa lähteä tähän muutokseen. Mitä sä ajattelet tästä? No, tuossa on ehkä muutamia semmoisia perustavanlaatuisia ajatuksia, mitkä menisivät aika syvällä, mitä mä voisin lähteä hakemaan. Tietysti tämä periaatteessa patriarkaa ajatus, että kuka on missäkin asemassa. Mutta ehkä semmoisen mä voisin sanoa, mikä voisi olla hedelmällistä. Mä näen sen sillä tavalla, että miehillä ja naisilla on eri haasteet eri ajoissa, eri paikoissa. Et se on niinku totta, että meillä on ollut miehillä niinku erilainen asema liittyen seksuaalisuuteen myöskin kuin naisilla, ja ollut niin kuin, mutta myöskin, että miehillä on ollut erilaiset niin kuin haasteet aikaisemmin meidän niin kuin elossa kuin naisilla, kun miehet on tietysti ollut sodassa, ja miehet on kuullut sodassa, että se tietynlainen miesten, tai se, että kun me keskustellaan siitä, että naiset on ollut, tai miehet on ollut jotenkin lemmikkejä, niin sit jotenkin mulla tulee se fiilis, että siitä unohtuu myöskin se, että puhutaan siitä, että miessukupuoli on se disposable part, eli että miehet on ne, jotka kuolee sodassa, ja miehet on ne, jotka suojelee sitä yhteisöä, että se on niin kuin, että se ei tule se lemmikkiys ilman niin kuin, erittäin isoja uhrauksia. Et siinä on se puoli myöskin, että siinä on vaan se, että me ollaan edetty semmoisissa ympäristöissä, jos meillä on ollut tosi iso roolitusero miesten ja naisten tekemisillä, ja sitten kun me tullaan meidän moderniin yhteiskuntaan, niin meillä on niin suuri muutos ollut tässä näin niin kuin varmaan 100 vuotta, 150 vuotta, ja koko ajan se muutos vaan nopeutuu. Musta tuntuu, että kysymys siitä, että me haetaan niin paljon sitä paikkaa, että mitä se on, miten ne miehen ja naisen pitäisi olla yhdessä, ja miten me päästään niistä vanhoista malleista, jotka ei palvele. Että meillä on hyviä miehen puolia tässä meidän yhteiskunnassa ja patriarkassa, ja sitten on huonoja. Ja sitten vielä isompi kysymys, että miten me voidaan antaa anteeksi, että mitä on ollut aikaisemmin, koska ei me voida vaikuttaa siihen. Että se, että miten me nyt naiset ja miehet voidaan tulla yhteen sitten luomaan sitä kuuluisaa uutta aikaa. Että se on niinku se mun mielestä se, mikä on mulle se ydin tässä näin. Ja sitten mä tiedän, että meidän täytyy tehdä sitä työtä, meidän täytyy keskustella siitä, että mitä on aikaisemmin, mikä ei toimi. Ja selkeästi on se, että se ei toimi, että esimerkiksi että mies on se, joka päättää. Mies
tyrannisoi suhdetta, niin sehän on ihan ilmiselvä, että se ei toimi. Se ei ole millään tavalla semmoinen, mikä niin kuin palvelee ei miestä eikä naista. Ja se on, mun mielestä se on niin kuin se negatiivisen patriarkan semmoinen niin kuin ydin, minkä mä näen tärkeäksi, että se, että miesten täytyy ottaa vastuuta siitä ja astua alas sieltä tietynlaisesta johtoasemasta, tulee siihen samaan tasoon naisen kanssa. Tämmöisiä ajatuksia tällä nyt ensimmäiseksi. Joo, musta mä oon ihan samaa mieltä tuossa, että nimenomaan tämä täytyy tehdä nyt yhdessä, tämä muutos. Ja toi, että sä sanot, että astua sieltä valta-asemasta, joo. Se on tosi tärkeää, koska mun mielestä tavallaan nyt, kun mä sanoin, että on ollut tämä iso naisten liike, niin mä näen, että nyt seuraavan 5 vuoden aikana miehet todella niin kuin lähtee tutkimaan uudella tavalla sitä, että miten ne haluaa määritellä miehenä olemisen uudestaan. Vähän samalla lailla kuin me naiset ollaan tehty, että astuttu siihen omaan voimaamme. Ja mä näkisin, että miehelle myös se omaan voimaan astuminen niin osittain on, että luovutaan tästä hierarkisesta järjestelmästä, jota nimenomaan esimerkiksi armeijassa miehille opetetaan tosi paljon, ja juuri tämä sodat, mihin viittasit, niin sehän kaikki perustuu semmoiseen hierarkiseen vallankäyttöön. Ja kaiken kaikkiaan se, että me saadaan niin kuin yhdessä tämä homma haltuun, niin pitää jotenkin löytää niin kuin uusia tapoja käyttää sitä valtaa. Ja se ei ole ihan helppoa asia, niin kuin, että mitä se sitten tulee olemaan. Että siihen todella tarvitaan niin kuin yhteistyötä niin kuin kaikkien sukupuolten, kaikkien rotujen, kaikkien ihmisten välillä. Että isoja asioita kyllä. Mä voisin sanoa tuosta jo yhden kommentin ennen kuin mä ajattelin, että mennään siihen arkkityyppisuuntaan, koska musta tuntuu, että tämä menee niin laajalle alueelle tämä aihe, mutta että mä oon niin kuin osaksi sun kanssa samaa mieltä siitä näiden valtahierarkioiden tarpeellisuudesta, niiden purkamisen tarpeellisuudesta kyllä ehdottomasti, että jos hierarkia perustuu valtaan, mutta sitten meillä on myöskin hierarkioita, jotka perustuu niin kuin kykyyn ja kompetenssiin, että jos sä oot taitava jossain, niin se on hyvä, että meillä löytyy kompetentteja johtajia, koska kaikki eivät osaa johtaa, koska sekin on yksi niin kuin miehisen arkkityypin olemus, että me pystytään astumaan johtamaan. Ja se, että kuka johtaa, niin voiko johtaa ilman vallan väärinkäyttöä, niin se on, musta tuntuu, että tässä NS-miesten liikkeessä on yksi isoja kuumia perunoita se, että miten valtaa käytetään positiivisesti. Ilman, että jos me päädytään semmoiseen paikkaan, että me ei käytetä lainkaan valtaa, niin sitten meistä tulee lapsia ja niitä tulee pehmomiehiä, joita ymmärtääkseni naiset eivät kauheasti välitä semmoisista niin kuin miehistä, jotka eivät nimenomaan astu siihen voimaansa. Ja sitten tämä on erittäin niin kuin hiuksen hieno paikka sitten, mitä täytyy varmasti paljon katsoa, mutta se on ihan totta, että miehiltä se tulee vähän perässä, mutta siis kyllä sitä niin kuin on tuolla Suomessa ihan tosi vähän, mutta Euroopassa jonkun verran, Jenkeissä mä jonkun verran seuraaja, jonka sitten paljon ollut tuolla Skandinaaviassa myös miesten ryhmissä ja tapahtumissa, että se on semmoinen niin kuin aktiivinen yhteisö, joka niin kuin jo tekee sitä, mutta se on vähän niin kuin vielä, se on perässä, se on, täytyy myöntää, se on perässä tulollaan sieltä, mutta se pikkuhiljaa tulee. Mutta ennen kuin mennään tämmöisiin laajempiin globaaleihin ilmiöihin, niin palataan takaisin tänne Suomeen ja palataan vähän siihen, jota mitä sä teet, ja palataan vähän niihin arkkityyppeihin. Ja, voisitko sä kertoa, mikä se on sun ajatus, että mistä on kysymys, kun me puhutaan arkkityypistä, niin mikä se niinku on? Mikä on arkkityyppi? Mitä sä tarkoitat sillä, kun sä käytät sitä sanaa? No, mä tarkoitan semmoista energiaa, joka me kaikki tunnistetaan itsessämme. Et jos sanotaan vaikka äiti tai kuningatar, niin jokaiselle tulee niinku määrättylainen fiilis, että me niinku tiedetään, tunnistetaan. Eli se on tässä niinku meidän kollektiivisessa alitajunnassa tämmöiset määrättylaiset energiat. Ja näin yksinkertaistettuna se, että
että se on joku osa meistä, joka me tunnistetaan, vaikka se ei ole sillä kenties aktiivinen meissä. Ja se just, mitä mä teen arkkityyppien kanssa työtä, että naisilla tai ihmisillä yleensäkin aktivoituisi enemmän näitä erilaisia arkkityyppejä, koska jokaiseen liittyy joku määrätty oma voima. Ja jos me halutaan elää kukoistavaa, nautinnollista elämää, niin että meillä olisi mahdollisimman paljon eri värejä tai eri työkaluja käytössä. Eli että mulla olisi se villin naisen voima tai sitten mulla olisi se tietäjänainen, joka näkee visioita, tai mulla olisi se hoivaava äiti-energia, tai rakastajattaren niin kuin nautinnollinen energia. Niin, tämmöinen, niin kuin, minkä takia mä myös työskentelen arkkityyppien kanssa, ja miten mä näen. Ja tietenkin arkkityyppejä on paljon sitten kaiken näköisissä tarinoissa ja myyteissä. Ja niissäkin se on osittain vähän hankalaa, koska suurin osa myyttejä, joita me tunnetaan, niin on muodostunut tässä muutamien tuhansien vuosien aikana, jotka taas lähtee tästä meidän kulttuuriperinnästä, tästä juutalaiskristillisyydestä, jossa naisen asema taas on ollut aika huono. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kuin mä usein sanon, että mun mielestä se pariskunta, mikä on vaikuttanut eniten meidän kulttuuriin ja kaikkeen tähän myyttiin ja mytologiaan ja arkkityypeihin, on Aatam ja Eeva, ikävä kyllä, koska niillä rooliasetelma oli aika ikävä meidän naisten kannalta, mutta tämmöistä arkkityypeistä. Ajatteleksä sä sillä tavalla, että meillä jokaisella ihmisellä on nämä arkkityyppiset todellisuudet sisässämme, halutaan tai me ei, että se on niinku fakta, että tämmöinen maailma on olemassa ja me kaikki pystytään ottaa siihen yhteyttä. No kyllä mä oikeastaan ajattelen, että koska niin kuin sanottu, että toki niitä voi niin kuin hienosäätää vaikka kuinka pieniin osiin, mutta se on semmoinen niin kuin käytännöllinen työkalu tutkia omaa psykologiaa ja myös tietenkin aina jokainen niistä liittyy vähän enemmän tiettyyn elämänalueeseen. Ja sanoisin just, että jokaisella on, mutta osa niistä on vähän niin kuin nukuksissa siellä nukkuvia, että me ei edes tunnisteta niitä. Ja sitten joku voi olla sillä enemmän aktiivinen. Ja näinhän se yleensä on, että joku näistä tuntuu tutummalta itselle. Ja tietenkin ne myös vaihtelee eri elämänvaiheessa, että sitten kun saa lapsia, niin aika helposti se äiti-arkkityyppi sieltä nousee. Ei välttämättä aina, mutta että myös ne liittyy vähän elämän eri vaiheisiin. Niiden niin kuin ikään kuin semmoinen luonnollinen aktivoituminen. Ja sun ajatus on, että jos mä kuulen oikein, on se, että kun me pystytään aktivoimaan näitä eri puolia itsestämme, niin me saadaan sieltä enemmän sisäistä voimaa, tutustutaan itseemme, ja se on niin kuin plussaa aina. Sä näet sen, että se on niin kuin plussaa, että me saadaan niin kuin jotain aina hyvää, että näillä on kaikki jotain lahjoja näillä arkkityypeillä, että se on niin kuin, meidän kannattaa tehdä sitä työtä, että se niin kuin tuo hyvää. Kyllä, ilman muuta. Eli ne tuo rikkautta meidän elämää ja enemmän merkitystä ja syvyyttä. Mutta eikö säkin työskentele arkkityyppien kanssa? Joo, työskentele. Mä voin mennä kohta siihen. Mä haluan ensin tietää, että mitä sä ajattelet siitä asiasta, niin sitten mä voin peilata siihen, että mitä mä näen, koska musta tuntuu, että kun ihmiset käyttää sanaa arkkityyppi, niin sitten siellä saattaa olla, että on erilaisia asioita, mihin siitä osoitetaan, että toisilla on vähän toisenlaista, Mutta mä kysyn sinulle vielä ennen sitä, että miten sitten tämän niin arkkityyppien varjot, että kun mun näkökulma, mä oon siis tosi paljon niin opiskellut Jungia, ja se on niin mun semmoinen inspiraation lähde, ja hänen näkemys arkkityypeistä on vähän erilainen kuin ehkä se, mitä käytetään nykyään, mutta hän puhuu siitä, että meillä ei ole mitään niin sanotusti arkkityyppistä olemuspuolta ilman sen varjoa. Tarkoittaa sitä, että jos meillä on
vaikka nyt se positiivinen villinainen, että mikä on niin kuin elämänvoimaa ja niin kuin kehollisuutta ja sillä lailla, niin sitten meillä on myöskin sit tietynlainen se villinaisen varjo, joka on sitten niin kuin tuhoavaa energiaa niin kuin versus sitten, jos se positiivinen villinainen olisi niin kuin elämää luovaa, niin katsotko sinä näitä tällä tavalla, että siinä on niin kuin sellainen toinen puoli niistä myöskin? No mä ehkä tuossa usein menen sitten siihen jokaisen henkilökohtaiseen, kun mähän teen paljon niin kuin myös henkilökohtaista valmennusta, niin mä näen, että joo, meillä on niitä varjoja, ja sitten taas mun työskentely varjojen kanssa on sitä, ehkä enemmän sitä, että mitkä osat meistä itsestä on painunut sinne varjoihin tai mitä me ei huomata. Eli tavallaan, mitäs mä nyt selittäisin, ehkä se, että joillekin ihmisille esimerkiksi ei ole sallittu surua tai ei ole sallittu raivoa. Se on tosi yleistä, varsinkin naisia ehdollistetaan siihen, että me ollaan kilttejä tyttöjä ja sitä raivoa ei saa näyttää, niin se on semmoinen, joka painuu sit sinne varjoihin. Joskus se voi olla myös elämän ilo, niin kuin, että voi olla myös tämmöisiä positiivisia asioita. Et mä niin kuin työskentelen enemmän varjojen kanssa sitä, että haetaan sitten ikään kuin näitä osia, joita me ollaan kielletty itseltämme. Ja usein kun me kielletään niitä itseltämme, niin ne alkaa kuitenkin purkautumaan jotakin kautta. Esimerkiksi just seksuaalienergia, jos sitä niin kuin tukahdutetaan, niin sitten se alkaa usein vähän jollain perversseillä tavoilla kuitenkin sieltä tulemaan. Esimerkkinä niin kuin just tällaiset katolisen kirkon papit, josta ollaan kuultu hirveitä tarinoita. Mutta tämä, että meidän pitää niin kuin tutustua just näihin varjoihimme, ja niin, et sillä tavalla mä työskentelen varjojen kanssa ja näen ne varjot. Ja juuri se, että me myös havainnoidaan se, että minkälaiseksi se on muuttunut tämä vaikkapa just seksuaalienergia, jos mä en niin kuin osaa sitä ja saa ilmaista sitä puhtaasti. Okei. No siis kyllä musta tuntuu, että me ollaan aika lailla samalla kartalla. Mä ehkä vähän niin kuin eri tavalla kuvaan sitä niin kuin asiaa, mutta et mä olen kokenut hyvin mielekkääksi semmoisen niin kuin ajatuksen, että niin kuin arkkityypit ovat, ne on, että niillä on niin kuin biologinen lähtökohta. Että ne on niin kuin semmoiset, että me ei voida välttää niitä. Että Jung kuvaa sitä sillä tavalla, että meidän niin kuin tietoisuus on kehittynyt eläimistä asti niin kuin miljardien vuosien aikana. Se, on niin kuin se koko kaikki kerrostuma siinä kehityksessä on niin kuin meidän alitajunnassa olemassa. Ja ennen kuin me ollaan oltu niin kuin ehkä niin tietoisia kuin me ollaan nykyään, niin se pohjarakenne, mihin me ihmisen tietoisuus rakentuu, on tarinoihin. Ne rakentuu tarinoista, että me ollaan nyt, puhutaan niin kuin siis, ehkä vähän menee kikkailussa, mutta tämmöisen niin kuin prototietoisesta niin kuin mielestä, jos ajatellaan vaikka satoja tuhansia vuosia sitten, niin meillä ei ollut niistä suoraa yksilötietoisuutta, vaan se, että meillä on ollut kulttuurissa tarinoita, meillä on ollut tarinoita sankareista, papittarista, ja me ollaan niin kuin enemmän eletty sitä, että se ei ole ollut sillä tavalla, että me niin kuin, että on joku arkkityyppi jossain tuolla ulkopuolella, vaan että se arkkityypit on täällä niin kuin sillä tavalla, että niin kuin Kreikassa esimerkiksi, mun mielestä hyvä esimerkki on se, että kun puhutaan siitä, että joutuu raivon valtaan, että joku raivostuu, niin puhuttiin siitä, että tämä sodan jumala otti sut valtaansa. Eli tämä niin kuin sodan jumala on totta, ja sitten niin kuin Jung esittää sen niin, että ensiksi me projisoitiin ne kaikki nämä todellisuudet ulospäin niin kuin jumaliin, mutta sitten kun me kehityttiin, niin ne jumalat tuli meidän sisään, ja ne muuttui meidän psyykeen niin kuin osiksi nämä arkkityypit. Ne on niin kuin, sillä tavalla mulla on kokemus, että arkkityypit on sen pohja, mihin meidän tietoisuus rakentuu. Ja sitten siitä me ollaan ns. Tietoinen mieli on siinä päällä. Ja sitten kun nämä arkkityypit elää meidän sisässään, niin siinä on just tosiaan ne kaksi puolta. Et jos me ei olla yhteydessä, sanotaan nyt vaikka tähän raivon arkkityyppiin tai jollakin tasolla soturiin tai johonkin, niin se elää meidän sisällä omaa elämäänsä, jolloin tapahtuu tämmöinen kreikkalainen ilmiö esimerkiksi, että me ei pystytä
kontrolloimaan meidän raivoa, tai sitten vain supistetaan meidän raivo sillä, että me ei koeta sitä yhtään, joka sitten johtaa siihen kaiken näköisiin niin kuin negatiivisiin ilmiöihin, ja Junghan puhuisi silloin, että tulisi komplekseja, että me aletaan niin kuin sit se tietyllä tavalla se arkkityyppinen energia muuttuu joksikun muuksi, ja sitten siitä seuraa yleensä ääriesimerkkinä tietysti raivo, niin väkivalta. Humalassa miehet tappelee toistensa kanssa, kun me ei pysty ilmaisemaan vihaansa ja raivoonsa, niin jossain kohtaa, kun se tietoisen mielen hallinta rentoutuu sen verran, niin sitten se raivo tulee ulos. Tai sitten se ääritoinen pieni, että me vaan supistetaan itsemme, vaikka sanotaan johonkin, vaikka uskonnon lahkoon, jos me ei kokeilla minkäännäköistä niin kuin negatiivista asiaa, vaan se, että kaikki on niin kuin pyhää ja hienoa, mitä tapahtuu esimerkiksi tämmöisissä äärihenkisissä piireissä, mikä on mun mielestä niin kuin se sama ilmiö, mutta vastakkainen puoli. Et tällä tavalla mä näen niin kuin sen arkkityyppisen maailman. Miten kuulostaako se sun mielestä osuvalta? No ei, mun mielestä toi kuulostaa aika samalta, mitä mä kuvasin, mutta vähän eri sanoin. Eli juuri se, että miten se varjo sieltä sitten ilmenee. Niin, toi on musta hieno, niin, kuulostaa hyvältä myös toi teoria, että ne on rakentunut niin kuin evoluutiossa biologisesti, ja sitten niitä projisoidaan ulos, niin kuin me tehdäänkin paljon kaikkea muutakin, mutta juuri se kaiken omistaminen ja se itse tutkiminen ja itse tunteminen on sen kaiken voiman ydin, että me saadaan niin kuin nämä niin kuin positiiviset aspektit näistä arkkityypeistä käyttöömme. Joo, ja sitten ehkä niin kuin se, minkä mä lisäsin siihen, on se, että mikä on niin kuin mun mielestä hienoa, ja sitten myöskin niinku kauhistuttamaan samaa aikaa, että mulla on se kokemus, että meillä ei ole niinku vaihtoehtoa siinä, että nämä arkkityypit elää meidän sisällä, haluttiin vai tai me ei haluta sitä. Nämä niinku kaikki nämä tosi intensiiviset asiat, ne on meidän sisässä lähtökohtaisesti. Ja sitten, jos nyt vaikka puhutaan siitä raivosta, joka on niinku sillä tavalla aika haastava kenttä, koska siihen raivoon saattaa liittyä vaikka väkivalta tai väkivallan pelko tai traumat ja kaikki muut, mitä sitten on, niin kuin, ja sodat ja kaikki, niin se, että ratkaisu ei ole se, että me poistutaan siitä raivosta tai ei ilmaista sitä, vaan se, että jos me ei päästä kontaktiin näiden lainalaisuuksien kanssa, niin ne ohjaa meitä. Mun mielestä se on se kaikkein, että niin, niin sanotusti kun puhutaan, että ihmiset tekee henkistä kasvua tai itse kasvua ja tutkiskelua, niin se on niin kuin semmoista niin kuin jotain niin kuin hienoa ja plussaa, kun musta tuntuu siitä, että se on niin kuin pakko, jos sä niin kuin haluat olla täällä ja elää ihmisenä, sun täytyy tutustua sun niin kuin itseesi enemmän tai vähemmän. Mm. Kyllä, kyllä. Ja juuri toi, että esimerkiksi raivo, aggressio, sehän on niin kuin mielettömän vahva eteenpäin vievä elinvoima, jos sitä käyttää positiivisena. Just sillä lailla, että mä otan sen, mitä mä haluan elämältä, ja nyt mä asetan rajat tässä kohtaa ja muuta. Että niissä kaikissa myös on, niin kuin, että ei ne ole niin kuin sattumaa, vaan siellä on se elinvoima, eteenpäin vievä elinvoima kaikessa sisällä. Just jos ne ei pääse vääristymään, vaan ne on jotenkin meidän niin kuin tietoisesti meidän käytössä. Ja niistä on purettu se kaikki lasti pois, koko meidän niin kuin traumat, mitä me sieltä pienestä pitäen saadaan mukaamme. Ja kenties niin kuin geeneistä ja edellisistä elämistä ja mistä tahansa. Ja mun mielestä se toi Robert Moore, tämmöinen jungilainen, edesmennyt jungilainen herra, niin on paljon näistä miesarkkityypeistä kirjoittanut kirjoja ja luentoja ja paljon kaiken näköistä. Mielestäni hänellä on hieno yksinkertaistus näistä, että kun hän on tuonut tai popularisoinut tämmöisiä 4 miesarkkityyppiä, mitä käytetään paljon tuolla maailmalla, joka on niin kuin, josta on naisvastineet, ja ne on niin kuin soturi, rakastaja, kuningas ja maagi. Ja ne puhutaan siitä, että nämä on niin kuin 4 tämmöistä peruspilaria niin kuin miehisyydessä, johon olisi hyvä tutustua, jos haluaa niin kuin kasvaa miehenä. Mutta sit se, että tulee, mikä hänellä tulee, että näillä kaikilla on niin kuin oma varjonsa,
Ja niiden varjojen tutustuminen on jopa melkein tärkeämpää kuin se, että sä tutustut siihen positiiviseen, tai no ehkä se ei tärkeämpää, mutta et siinä tulee mun mielestä semmoinen hieno ajatus siitä, että jos me puhutaan vaikka soturista ja soturivarjosta, niin se on hyvin mun mielestä selittää tosi paljon asioita. Esimerkiksi, että positiivinen soturi, niin mitä sä just kuvasit tuossa itse, just se aggressio ja raivo, niin se pystyy tekemään asioita, pystyy menemään, pystyy äärimmäisiä fyysisiä suorituksia, mentaalisia suorituksia ja pystyy suojelemaan ja käyttämään niin kuin koko kapasiteettia ja fyysisyyttä, joka on äärimmäisen hyvä niin kuin löytää yhteys siihen ja äärimmäisen tärkeä. Mutta sitten taas se soturin varjo on toinen puoli, että on se, että sitten tulee se tuhoaminen, eikä sitä niin kuin suojelemista, että tulee väkivaltaa, menee niin kuin yli se, ja se putkiaivoisuus ja semmoinen niin kuin soturin vaan semmoinen laatikkomainen suorittaminen, mitä aika moni nainen kritisoi täällä, ainakin ja mun podcasteissa aina se tulee se sama tietynlainen kritiikki, mikä on mun mielestä hyvin erittäin osuva kritiikki. Ja sitten taas esimerkiksi jos on se kuningas, niin kuninka on positiivinen, että me astutaan siihen omaan paikkaamme, että me tiedetään, mikä minun oma valtakunta, että mä hallitsen täällä mun duunissa tai mitä mä teenkään ja osaan ja hallitsen ja ohjaan, että mä näytän, että mihin suuntaan mennään. Ja sitten taas se kuninkaan toinen puoli on se tyrannius, eli että me käytetään sitä valtaa väärin, me käytetään valtaa omaksi hyväkseen, tai sitten toinen puoli on se, että me ei käytä mitään valtaa, että meistä tulee niin kuin pikkulapsia miehen kehossa. Niin sit mä tykkään Robert Moore siitä, että se asettelee nämä varjot tämmöisiksi eri palasiksi, jolloin me sitten päästään siihen, että kun sä, mistä me aloitettiin, kun sä puhuit siitä patriarkasta ja siitä, että miehet käyttää valtaa, niin mä haluaisin tehdä sen erotuksen siinä, että tässä on kysymys vaan jostain näistä varjon osista, jotka on tullut, koska sit me tarvitaan niitä, me tarvitaan positiivista vallankäyttöä, me tarvitaan sitä positiivista kuningasta ja soturia tänne, ja sitten niiden varjopuolet on täällä elänyt, ja sitten meillä on vielä maagia rakastaja, jotka kaikki nämä, niin kuin, nämä kaikki vaan pelaa toistensa kanssa semmoista ikuista peliä meidän sisällä, ja sitten kun me osoitetaan, pystytään katsomaan niitä asteittain yksi kerrallaan, niin sitten se auttaa, vapauttaa meitä myöskin siitä, että ei me tarvitse syyttää niin kuin niitä rakenteita tai sitä patriarkkaa, vaan me nähdään, että hei, täällä on ollut tämmöisiä varjoja, jotka on toiminut. Että ei tässä itse niin kuin patriarkkaa sinänsä mun mielestä ei ole, mun mielestä se on neutraali asia. Että jos se palvelee elämää, mutta ainahan näin ei sitten ole. Että miltä tämmöinen kuulostaa? Joo, kuulostaa siis tosi hyvältä toi juuri, että ja näen, että niissä kaikissa on toi ikään kuin varjopuoli, ja se on ihan totta, että mun mielestä semmoinen varjo maskuliini arkkityyppi vähän hallitsee, että mä kutsun sitä usein epäkypsäksi maskuliiniksi myös, ja se on vähän niin kuin vääristänyt, mutta sitten siellä on tämä kypsä puoli tai tämä hyvä, niin kuin, hyvä puoli, ja siinähän on aivan mahtavasti loistavia ominaisuuksia. Mä ehkä näkisin, että se koko sana patriarkia tai patriarkaatti, niin se, meidän pitää keksiä joku uusi termi sille aikakaudelle, jossa ikään kuin tätä valtaa käytetään yhdessä ja yhteistyön kautta enemmän. Että semmoinen asia tuosta heräsi, ja sitten heräsi ehkä siitä soturista just se, mulla itsellä on aika vahva just soturittaren arkkityyppi ja semmoinen, joka on niinku tosi selkeästi vahvistunut viime vuosina, että jotenkin on siellä se selkäranka ja pystyy puhumaan oman totuutensa ja muuta, ja siihen vaan niinku helposti lähtee semmoiseen niinku, et mun mielestä se ei tarkoita, tämä menee nyt yksityiskohtia vähän ton ohi, mistä sä puhuit niin kuin isommassa kaavassa, mutta niin paljon me perustetaan tätä elämäämme taistelulle ja taistellaan asioita vastaan ja tällaista. Totta kai on asioita, joiden puolesta pitää taistella,
mutta että hirveästi tämä on sitä taistelua, suorittamista, kaikkea tätä. Siksi mä niin kuin olen paljon työssäni keskittynyt nautintoon. Ja myös niin kuin tämmöisessä varjotyöskentelyssä, niin kuin mä huomaan, kun mä menen ihmisten kanssa työskentelemään niin kuin psykologisesti, niin on se, että me haluttaisiin päästä eroon niistä meidän huonoista piirteistä ja varjoista, ja me lähdetään taistelemaan niitä vastaan, niin kuin, että nyt tämä riittää, nyt mä en halua enää tota osaa itsessäni. Ja sitten ainoa keino, minkä mä oon huomannut, mikä oikeasti integroi ne asiat, on se, että me ikään kuin hyväksytään ne ja suhtaudutaan niihin myötätunnolla ja jopa rakkaudella, ja sieltä sitten jotenkin alkaa poistumaan se häpeä tai trauma tai mikä siellä onkaan, ja ikään kuin se löytää taas se, niin kuin se puhdas hyvä osa siitä arkkityypistä itsensä. En tiedä, tämmöinen piti sanoa tähän keskusteluun, vaikka meni vähän yksityiskohtaan. Joo, mun mielestä on tosi hyvä, ja mun mielestä, siihen tulee mieleen, että Nir Esterman, jonka koulutuksessa mä aloitin just, joka on niinku tämmöistä varjotyöskentelyä ja ymmärtää niinku sitä varjon, niinku, mitä se on, mistä on kysymys, niin hän puhuu siitä, että jokaisella varjopuolella on lahja, että sitten se lahja on niinku sen niinku pimeyden takana, että siellä on jotain, että mitä on siellä varjossa niinku kiinni, se on sulki, se ei estää meitä olemassa yhteydessä siihen elämäenergiaan, kun me uskalletaan katsoa, kun siis varjohan työskentely on aina epämukavaa, siis niin kuin lähtökohtaisesti, koska se on meidän varjo se asia, mitä me ei haluta katsoa. Ja sitten kun me tietoisesti tehdään se valinta, että hei, mä oon valmis katsomaan sitä, niin siellä on aina joku lahja. Et ehkä tuossa soturista tulee mieleen tämmöinen, mä en tiedä kenen sanoma tämä on, tai keneltä tämä on, mutta tämmöinen niin kuin aforismi, että parempi olla soturi puutarhassa kuin puutarhuri sodassa. Eli tarkoittaa sitä, että kun me päästään kiinni siihen meidän intensiivisyyteen, joka raivoon ja vihaan ja kaikkeen, niin me ollaan tietoisia siitä, että se on niin kuin mahdollisuus, että jos meillä on tarve, voidaan käyttää sitä. Se on äärimmäisen paljon niin kuin elämänvoimaa. Mulla oli just nyt edellinen podcast, mitä ei ole julkaistukaan, Jari Koposen kanssa, joka on tämmöinen vihakouluttaja, ja hän puhuu tosi paljon siitä, että se viha niin kuin elämän energiana, että se, niin kuin, se pulppua, se, kun siihen pystyy niin kuin olemaan positiivisessa yhteydessä, niin se on niin kuin elämän energiaa, ja se on niin kuin turvaa ja suojaa ja rajaa ja kaikkea, niin mä tykkään siitä ajatuksesta siinä. Kyllä. Joo. Joo, toi on vähän sama juuri, mitä mä puhuin siitä aggressiosta. Mä käytän yleensä sana aggressio, ei niinkään viha. Mutta se mua myös kiinnostaa, että yksi, niin kun, minkä kanssa mä paljon teen töitä, tietenkin niin kun on naisten tunteet ja naisen tunteen virtaavuus, joka on niin kun mieletön voimavara, mutta sitä on myös niin tässä yhteiskunnassa ja kulttuurissa vähän halveksittu, että ei saa olla liian tunteellinen ja asetetaan niin kuin järki ja tunne jotenkin vastakohtaiseksi ja niin kuin asioita muka, mun mielestä muka päätetään niin kuin rationaalisesti ja loogisesti, vaikka sitä on aika paljon tutkittu, että yleensä siellä aina on niin kuin se tunne takana myös. Ja mutta varsinkin paljon niin kuin naisia just halveksitaan siitä niiden tunteellisuudesta, että se on osa taas tätä meidän kulttuurin rakennetta. Niin mitä sä ajattelet siitä, että koska mä näen, että myös ja varsinkin miehillä ehkä on se, että teitä vieläkin on opetetaan niin paljon siihen, että ei saisi tuntea ainakaan niitä herkkiä tunteita, että joo, aggressiivinen voi olla, mutta nämä herkät tunteet, niin mihin arkkityyppiin, liittyykö ne sun mielestä rakastajaan tai tuleeko ne, miten ne niin kuin yhdistyy tämä tunteminen ja mitä muuta sä sanoisit tästä miesten tuntemisasiasta? No mä voisin ottaa siihen muutama niin kuin lähestymistavaa, mutta jos mä otan ensin vähän kauempaa, niin mulle tulee mieleen vaan niin kuin Ruotsi ja Suomen erot siitä, että mä oon miettinyt sitä, että mikä siinä ihme on, että Ruotsissa tulee noita megabändejä ja niin kuin taiteilijoita ja muita, jotka tuolta niin kuin menestyy maailmalla ja
Suomesta ei tule niin kuin melkein mitään niin kuin verrattuna Ruotsiin. Ja kumminkaan meidän kulttuurit on niin paljon eroa, että meillä on molemmin niin kuin luterilainen pohja ja sillä lailla. Mutta eronahan on tietysti se, että Suomi on ollut paljon sodassa, Ruotsi ei. Että meillä Ruotsi on ollut siellä niin kuin Suomen, Suomi on ollut se soturi Ruotsille Venäjän välissä, että ruotsalaiset on pystynyt menemään enemmän heidän nautintoa ja siihen niin kuin elämäänsä. Ja mehän ei voida koskettaa sitä ennen kuin me ollaan turvassa. Et Suomi on vähän niin kuin semmoinen kulttuurinen, historiallinen taakka, kun me ollaan oltu tässä välissä. Että me ei ole täytynyt loutaa sitä niin kuin voimaa itsestämme ja sitä niin kuin vahvuutta ja sitkeyttä ja kiven läpi menemistä niin kuin suomalaisen miehen, joka on hyvä asia, mikä on äärimmäisen hienoa. Mielestäni mä niin kuin arvostan sitä niin paljon suomalaisuudessa. Mutta sitten silloin se toinen puoli, että meillä on edelleen sitä kollektiivista sotatraumaa paljon miehillä, kumminkin niin paljon miehiä kuoli, eikä siitä ole kumminkaan kaksi sukupolvea aikaa, ja sitten ne mekanismit, millä me ollaan käsitelty niitä sotatraumoja, niin niitä ei oikeastaan ollut kauheasti. Niin meillä on semmoinen, niin kuin, ja sitten vielä lisäksi niin kuin teollistumisen, jossa niin kuin, poistuttiin se, että isältä pojalle tyyppinen, niin kun, että me opetaan ammatti isältä, että me vietetään oikeasti se aika meidän isämme kanssa, niin siihen tuli sitten niin kuin railo teollistumisen jälkeen, toisen maailmansodan jälkeen, niin siinä on niin kuin tupla isku siihen niin kuin miesten sille positiiviselle jatkumolle. Ja se on mun mielestä, siinä on, niin kuin, on semmoista niin kuin tietynlaista tunteellista isättömyyttä, että miehet eivät ole näyttäneet pojille mallia, ja sitten siitä mä näen, että siitä johtuu se, että se miesten tunteellisuus, se, me ollaan, siinä on tosi isoa niin kuin kipua Suomessa niin kuin vieläkin, ja sen niin kuin kuilun ylittäminen, se on prosessissa. Ja kyllähän sitä Syrjälän Teemu, joka tekee ainoina niin kuin miesten kursseja oikeastaan Suomessa, niin hänellä tuli uusi kirja, jonka nimi on Miehen vuoro tuntea. Ja Teemun niin kuin viikonlopuissa niin kuin isoimpia monelle juttuja miehille on se, että puhutaan tunteista toisten miesten kanssa. Ja se on niin kuin ihan niin kuin monelle sillä, että mitä ihmettä, että voiko mä mennä selvinpäin mökille ukkojen kanssa, tekee jotain vähän hengitysharjoituksia ja jutella niin kuin siitä, että miltä musta tuntuu. Niin se on monelle ihan niin kuin semmoinen mind blown, wow, että tämä on niin kuin ihan uskomatonta. Ja tietysti sit lähtee homma etenemään. Että se on prosessissa pikkuhiljaa tulossa, ja koska sitten tässä tulee vähän pitkä monologi, mutta ei mitään, paljon, kiinnostava. Joo. Paljon miehillä on sitten se, että kenen kanssa on puhunut tunteista on puolisoidensa kanssa. Et se on ollut ainoa paikka, missä puhutaan niin se ei missään nimessä riitä. Ei missään nimessä riitä. Et silloin mies ei pysty astumaan siihen omaan miehisyyteen ja voimaan, ellei ole toisia miehiä, kenen kanssa jakaa ja olla yhteydessä ja löytää sitä kollektiivista, myöskin sitä niin kuin herkkyyttä miehenä. Ja se on erittäin prosessissa. Mutta vastatakseni vielä yhteen osaan sun kysymystä siitä, että mihin arkkityyppiin se menee, niin se miehen niin kuin herkkyys ja tunteellisuus, niin siitähän mennään niin kuin jungilaisesta, että puhutaan animasta, eli siitä niin kuin miehen periaatteesta niin kuin feminiinisestä puolesta, mutta se niin kuin ei, tarkoitus on sillä tavalla, että tunteet on feminiinisiä, vaan animasta puhutaan se, että anima on se, että millä tavalla sä oot yhteydessä johonkin asiaan. Se on niin kuin se yhteyden puoli, että sä oot yhteydessä johonkin, sä oot yhteydessä sun sisäänpäin, sä oot yhteydessä sun tunteisiin, sä oot yhteydessä muihin ihmisiin, niin se niin kuin pyörii sen ympärillä, että mikä se on meidän suhde siihen, miten mä oon yhteydessä. Ja sehän on semmoista, mitä voi opiskella. Että ensin tietysti täytyy olla yhteydessä jollakin tavalla itteensä, että me voidaan puhua jostain tunteista. Jos meillä ei ole mitään kontaktia, että meillä on tunteita, että sitten se vaan niin kuin patoutuu, niin eihän se yhteys ei synny mistään ulkopuolelta ennen kuin me saadaan jonkunnäköinen impulssi siihen, että me halutaan tutustua siihen, että mitä täällä meidän sisällä on. Ja sitten nyt ehkä klassisesti ajatus on noista puhutaan noista neljästä arkkityypistä, niin se on sitä rakastajan arkkityyppiä sillä tavalla, että ei ole kysymys siitä, että se on rakastaja välttämättä vaan niin kuin naisen rakastaja tai puolison rakastaja, vaan se on myöskin niin kuin elämän rakastaja ja niin kuin taiteen ja luovuuden ja liikkeen, koska sitten siihen tulee se
feminiininen elementti siitä, että tunteet eivät ole laatikoitavissa, mitä kovin maskuliininen mieli haluaisi kovin tehdä, että kaikki olisi kivasti omalla paikallaan laatikoissa, ja sitten niitä voisi aina sillä yksitellen katsoa, ja sitten kun ei tarvita, niin ne laitetaan sitten jonnekin säilöön, vaan siinä on se kaauksen elementti, että mitä helposti miehet pelkäävät. Tällainen pitkä vastaus tuohon kysymykseen. Ei, tosi, tosi hyvä vastaus, ja olen samaa mieltä, olen samaa mieltä kaikesta. Miten sitten, kun sä vedät noita kursseja, niin mikä mua kiinnostaa tällainen niin kuin oman oppimisen vuoksi myöskin tosi paljon, että varmasti kun sä vedät, opetat tantraa tai tanttisia harjoituksia ja itsekasvua, niin isoksi osaksi tulee siitä, että miten olla sitten sen puolison kanssa. Jos me nyt puhutaan miehistä tässä kohtaa ja muut puolisot voidaan jättää tässä kohtaa väliin, niin mitä on semmoisia teemoja, mitä nousee siellä sun kursseilla, semmoisia niin kuin haasteita, yleisimpiä haasteita naisilla miehen kanssa niin kuin parisuhteessa? No, helposti tulee se haaste, mitä multa hirveän usein kysytään, niin kuin myös henkilökohtaisesti, että pelkääkö miehet tuommoista voimaantunutta naista. Ja se vähän niin kuin on haaste siellä, että sitten kun naiset lähtee kehittämään itseensä ja löytää sitä omaa voimaansa, niin se kiertyy juuri tämän keskustelun ympärille, mitä me tässä käydään, että alkaako se sitten pelottaa sitä omaa miestä, plus että onko se nainen sitten turhautunut sen oman miehensä kanssa, joka kenties vielä on vähän niin kuin kiinni siinä perinteisessä jutussa ja ei ole niin kuin lähtenyt tutkimaan itse itseänsä ja ei ole kiinnostunut niin kuin kehittämään itseensä, että se on ehkä ikävä kyllä vielä semmoinen suurin haaste. Ja sitten mä taas näen niin kuin meidän naisten varjona, nyt tämmöinen iso yleistys, vähän muutenkin kyllä semmoisen, että me halutaan niin kuin muuttaa sitä meidän kumppania tai puolisoa sellaiseksi kuin me halutaan. Ja koulutusohjelma on käynnissä aika rajullakin tavalla aina välillä. Et niin paljon mun mielestä kaikessa tässä työskentelyssä ja koko yhteiskunnassa ja kaikessa on se, että se toisen erilaisuuden hyväksyminen, joka on tosi tosi vaikeaa, koska me etsitään ihan alitajuntaisesti turvaa aina sieltä samanlaisuudesta ja se menee just siihen biologiaan, että meillä on se meidän heimo ja ne meidän näköiset ihmiset. Mutta se on semmoinen iso työ, jota pitää koko ajan tehdä niin kuin jokaisen ihmisen meistä, että miten mä pystyn hyväksymään ton erilaisuuden ja kunnioittamaan sitä. Ja myös sitten naisille mä haluan muistuttaa usein sitä, että juuri ollaan tässä menossa vähän eri tahtiin tässä kehityksessä ja se, että miehet varmasti yrittää parhaansa ja niillä on erilaiset keinot usein näyttää sitä rakkautta ja välittämistä. Usein mun kokemuksen mukaan se on, että miehet haluaa tehdä asioita ja ratkaista asioita. Naiset taas nimenomaan haluaisi puhua niistä tunteista ja keskustella näistä asioista. Ja siinä puoli ja toisin sitten se toisen erilaisuuden hyväksyminen ja sen avaaminen ja ääneen sanominen ja arvostaminen. Mutta on ehkä se semmoinen suurin kysymys, mikä nousee just näistä parisuhteista semmoisella niin kuin isommalla tasolla, että tietenkin sitten jokaisella on niitä henkilökohtaisia haasteita. Mitä sä antaisit? Miltä tämä kuulostaa? Niin. Antaisit miehille sitten niin kuin vinkiksi, että mitä sitten kun sen miehen puoliso lähtee tuonne Kirstin kursseille ja tulee sieltä sitten tukka leimuten täynnä elämän energiaa kotiin ja sitten alkaa sattua ja tapahtua, että kun se mies ei ehkä ymmärräkään, että mitä tässä tapahtuu ja on ihan niin kuin kartalla siinä, niin mitä sä antaisit miehille siihen niin kuin vinkiksi, että millä tavalla olisi hyvä, mitä siinä on niin kuin hyvä tehdä tai miten olla?
No varmasti niin kuin säkin tuossa aikaisemmin puhuit, kun sä puhuit tästä animasta ja muuta, että helposti siitä tulee vähän sitä kaaoksen, muutoksen energiaa, ja myöshän me kaikki vähän pelätään muutosta. Eli se olisi niin kuin oikeasti, että naksauttaisi aivonsa ja tajuaa siitä, että okei, mä etsin turvaa, minä miehenä etsin turvaa, että näin meillä on aina mennyt tämä, ja muutos tuo siihen niin kuin jonkunnäköistä kaaosta ja pelkoakin ehkä. Niin se on sitten, että tietoisesti valitsee sen asenteen, että vau, että okei, nyt meillä olisi mahdollisuus johonkin ihan uudenlaiseen olemiseen myös keskenämme, koska useimmiten pitkät liitot, siellä on sitä turvaa, mutta sitten siellä alkaa vähän se intohimo kuolemaan siitä, kun on niin kuin kaikki naulattu jo niin, että sinä istut tuossa tuolissa ja aamulla me tehdään näin ja viikonloppuisin tehdään näin ja noin. Eli se on vähän sitä, että tietoisesti valitsee sen, että okei, lähdetään vähän seikkailuun taas yhdessä ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Et nyt tuossa naisessa tapahtuu jotain asioita ja useimmiten mä näkisin, että ne muutokset kuitenkin on positiivisia, vaikka ne voi vähän niin kuin heilauttaa sitä arkea ja niitä tuttuja kuvioita. Eli oikeastaan se on sen asenteen valitseminen ja niin kuin kaikessa vuorovaikutuksessa, niin sen sijaan, että me ei mennä sinne oman niin kuin suojamuurin taakse, vaan me nojauduttaisiin vähän eteenpäin ja kiinnostuttaisiin siitä toisesta. Että vau, mistä tässä on kyse? Mitä sussa tapahtuu? Kerro mulle. Auta mua, mä oon hämmentynyt. Eli tässähän sitten taas myös niin kuin mennään siihen niin kuin, haavoittuneisuuden epävarmuuden kohtaan. Uskallanko mä miehenä olla vähän niin kuin tietämätön ja ottaa apua vastaan ja lähteä siihen. Mutta ennen kaikkea ehkä se uteliaisuus, jos yksi sana pitää sanoa, niin eteenpäin niin kuin kohti toista uteliaisuudella. Kerro tuosta lisää, avaa mulle. Joo, se olisi ehkä se neuvo. Tuo kuulostaa tosi hyvältä ja sitten niin kuin ajatuksen kumminkin, että jos nyt ottaa tämmöisiä tyhmiä yleistyksiä tästä miehen niin kuin putkiaivoisuudesta ja semmoisesta niin kuin lokeroinnista, niin sehän on se, että feminiinin niin miehessä kuin naisessa on niin kuin tarkoitus myöskin päivittää sitä, mikä on niin kuin muuttunut tämmöiseksi kovettuneeksi, mitkä rakenteet ovat jähmettyneet, mitkä eivät enää palvele. Eli feminiini tietyllä lailla aina kyseenalaistaa maskuliinia ja katsoo, että missä se maskuliini seisoo, että onko nämä tarpeellisia enää. Ja sitten se maskuliinin idea niin kuin tällä arkkityyppisesti, että siinä pystyy seisomaan siinä omassa voimassa, että hei, että ehkä nämä ei ole, mutta nämä asiat on hyvin mun nähdäkseni. Että siinä on se pelaaminen aina niin kuin näiden molempien välillä. Ja joskus se saattaa miehelle tulla aika yllätyksenä, kun on tottunut johonkin ja sitten tämmöinen aalto tulee perheeseen läpi ja sitten sen kanssa mennään. Mutta se on tosi hienoa nähdä, että paljon miehiä on niin kuin lähtenyt tähän mukaan ja tähän niin kuin omaan kasvuunsa. Ja mitä sä niin kuin näet siinä, että niin kuin, kun mä oon tuolla miesten jutuissa ollut mukana, mullahan niin kuin lähti se koko homma siitä liikenteeseen, kun mä oon niin kuin pitkään harrastanut kaiken näköistä itsetutkiskelua ja joogaa ja meditaatioa ja muuta kaiken näköistä, ja se on ollut semmoinen niin kuin 1:10 niin kuin miehiä naisiin. Naisiin, missä seuraisi. Mä oon ollut suurimmassa osassa aina naisten kanssa. Ja sitten kun sä 5 vuotta sitten tuli niin kuin esille, että meillä on tuossa poikalapsi, niin mulle se niin kuin kolahti tosi kovaa se, että mitä se on sitten se miehenä oleminen ja että miten mä esitän, tai niin kuin, kun mun tehtävä on, mitä mä ymmärsin silloin jo, että kuinka paljon se vaikuttaa se meidän suhde vanhempien suhde siihen ympäristöön, siihen, miten me kasvetaan, niin mä tajusin, että se on mun duuni näyttää miehen mallia mun pojalle. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mikä ihme se miehen malli on, ja sitten se johtikin mut kaiken näköisiin paikkoihin. Mä oon niin kuin löytänyt sen, että siinä on äärimmäisen iso arvo, että mä vietän aikaa vain miesten kanssa. Ja niin kuin, että me miesseurassa käydään läpi näitä juttuja, että se on niin kuin niin, mä niin kuin rakastan sitä, että mä oon siellä niin kuin äijien kanssa jossain yhdessä, ja me mennään niin kuin
syvälle ihmisyyteen. Ja se ei välttämättä tarvitse aina olla sitä puhumista, se voi olla tekemistä myöskin. Jos mä saan niin paljon energiaa siitä, ja musta tuntuu, että kun mä oon siellä miesten kanssa, mä oon paljon niin kuin, se, että mä tuun sitten on niin kuin mun puolison kanssa esimerkiksi, niin se on niin, niin paljon hedelmällisempää silloin. Niin mitä sä näet sen tarpeen, että naiset on naisten kanssa niin kuin ilman niitä miehiä? Mitä sun mielestä siellä tapahtuu? No siinä on joku tosi syvä tarve siihen niin kuin saada sitä tukea siltä omalta sukupuoleltaan, oli se sukupuoli sitten mitä tahansa. Ja mä en niin kuin ole pystynyt ihan niin kuin laittamaan, että mikä se juttu on, että mistä se tulee. Mutta se on tosi, tosi syvä tarve ja se on niin kuin, se on ehkä jopa se suurin tuki, minkä just tarvii siihen, että sit voi kohdata sitä rakastettuaan tai kumppaniaan, oli se sitten mitä sukupuolta tahansa. Mutta että kyllä mä näen ton tosi isoksi ja sitten vielä naisten kohdalla siinä ainakin on, miehillä on varmaan kanssa omat haasteensa siinä, määrätynlainen kenties kilpailu ja muuta, mutta että naisilla siihen liittyy tosi paljon haavoja siihen niin kuin oman sukupuolen puolen kanssa olemiseen, että on ihan tämmöinen sanonta, että nainen on naiselle susi. Ja mä näen, että siinä on niin kuin pitkät juuret taas, myös taas tähän, että naisilla ei ole ollut valtaa itsellä, ja sitä valtaa on pitänyt etsiä sieltä miehen kautta, joten on tullut semmoinen kilpailuasetelma muita naisia kohtaan, että mun täytyy ikään kuin saada toi mies tai ton miehen huomio, että niin kuin, eli mennään näihin perinteisiin rooliasetelmiin tässä. Ja naisille se on tosi, tosi tärkeää niin kuin parantaa sitä haavaa, että me oikeasti ollaan niin kuin tuki toisillemme. Ja se on yksi isoimpia asioita noissa naisten ryhmissä, löytää se sisarten tuki toisilleen. Että mä voin tässä kannattelussa sisarten käsivarsilla, joskus ihan konkreettisesti, joskus niin kuin henkisesti, olla turvassa ja nauttia ja vastaanottaa sitä hyvää, mitä mä saan näiltä siskoilta ja voimautetaan yhdessä sitä feminiinistä energiaa, meidän unelmia, meidän haluja ja kaiken kaikkiaan niin kuin myös nimenomaan sitä, että ainakin naisilla on se, että me ollaan luotu sitä niin kuin tällaista bondingia, sitä yhteyttä, helposti myös semmoisen yhteisen valittamisen kautta. Niin sitä mä opetan paljon mun kursseilla, että vau, lähdetäänkin, niin kuin, että vitsi, mä oon näin makea tyyppi, ja niin sä ootkin, ja mee kohti tota unelmaa, että me oikeasti siellä niin kuin todella vilpittömästi ja avoimesti kannustetaan toisiamme unelmissa, haluissa, menemään kohti niitä isoja asioita ja elämään siinä omassa voimassa. Ja se on musta tosi vallankumouksellista. En tiedä, miten tämä resonoi miehellä ja miesten ryhmissä. No siis joo, kyllä ehdottomasti niin kuin on niin kuin samalla aaltopituudella sun kanssa tuossa, mutta ehkä mä vielä lisäisin siihen sen, että niin kuin palatakseni siihen niin kuin Jungin, niin kuin, että arkkityypillä on biologinen pohja, niin se, että kun, mä en tiedä, mikä se on niin kuin sit suomeksi, jos embodiment, niin kuin kehollista, tai mikä se nyt on sitten, mikä siinä olisi suomennos, mutta kysymys siitä, että me tullaan meidän omaan kehoon, ja sitten me tullaan meidän omaan kehoon, ja yleensä, että mistä me tullaan, niin me ollaan yleensä meidän omassa mielessä, että me ei olla yhteydessä meidän omaan fyysiseen kehoon, ja se meidän fyysinen keho, sillä on biologinen pohja, se on tietynlaiset niin kuin lainalaisuudet meidän biologialla, ja sörkkäävät sormia, niin mihinkään tämmöiseen se transkeskusteluun, niin mun nähdäkseni se, että meillä on niin kuin, me synnytään johonkin jonkunnäköiseen kehoon ja me päästään meidän oman kehon kanssa yhteyteen ja niin kuin siihen, että hei, tämä on mun keho, niin se on yksi niin kuin voimaannuttavimmista asioista, niin kuin mitä on, että hyväksyy oman kehon semmoisena kuin se on. Ja sitten siinä on, että se on se arkkityyppinen pohja on, että meillä on ollut miehet miehen kehossa
miljardeja vuosia niin kuin lähtien meidän niin kuin alkuhistoriasta on niin kuin luonnosta löytyy niin kuin naisia ja miehiä, totta kai niin kuin poikkeuksia ei nyt naisia ja miehiä löydy, mutta niin kuin urosta ja naarasta, niin silloin tosi niin kuin semmoinen arkkityyppinen voima, kun mä pääsen siihen niin kuin miesten yhteyteen, ja mitä on olla mies, ja totta kai meillä tuolla miesten ryhmissä on ollut keskustelu siitä, että mitä sitten, jos on niin kuin transmies, niin voiko sitten mennä siihen, mutta mä näkisin sen semmoiseksi äärimmäisen marginaalikeskustelussa, mikä, niin kuin, mikä ei ole niin kuin olennaista mulle ainakaan tässä kohtaa. Mulla on olennaista se, että kun mä oon ollut miesten kanssa, jotka on biologisia miehiä, niin siinä on äärimmäistä niin kuin hyvää, mitä mä oon löytänyt ja kehollisuutta siitä, että mä pääsen niin kuin oman kaltaisteni pariin. Että mä oon löytänyt niitä, että hei, minä olen mies. Ja täällä on muita miehiä. Ja heidän kanssaan, kun mä oon yhdessä, ja kun siinä ei ole pelkkää kilpailua, vaan siinä on yhteistyötä, siinä on veljellisyyttä, toverillisuutta, niin se on mua äärimmäisen ravitseva elementti mun elämässä. Mä tykkään sitä, ja se on niinku se, mitä mä oon löytänyt sieltä miesten kanssa. Ja mä en ole löytänyt sitä samaa silloin, kun mä oon ollut naisten kanssa, tai sitten mä oon ollut sekaryhmissä. Joskin niissä on oma arvonsa myöskin, ja niistä on paljon muut juttuja, mutta sen tosi syvän kehollisen ravinnon, mun voisi sanoa jopa niin kuin kehollishenkisen ravinnon mä oon löytänyt sieltä, kun mä oon ollut näissä miesten ryhmissä. Joo. Mutta mä uskon just tuohon kehollishenkiseen, että siinä on ne molemmat aspektit. Ja sitten vaan tuohon transasiaan mä sanon sen, että mä näen, että luonto luo koko ajan moninaisuutta, että on koko ajan niin kuin variaatioita. Tietenkin on tämmöisiä isompia ryhmiä, mutta että se on tosi luonnollista, että on hyvin monenlaisia eri sukupuolia niin kuin ne on semmoisessa virtaavassa liikkeessä myös, että mä myös hyväksyn niin kuin jokaisen ihmisen ainutlaatuisuuden ja totuuden, niin kuin varmasti sinäkin, mutta se on vaan hyvä sanoa ääneen, että sekin on täysin osa tätä luontoa, koska luonto on niin rikas ja monimuotoinen. Joo, siis se on niin kuin ihan oma, toi asia, oma avaruutensa toi, niin kuin, toi keskustelu, mutta just ihan niin kuin sama, niin kuin, että mulla on niin kuin kunnioitus jokaista yksilöä kohtaan ja hänen valintoja kohtaan, mitä ne ikinä onkaan. Että ei mulla ei mitään tarvetta moralisoida tai sanoa, että joku olisi väärin tai oikein. Mä vaan kerron siitä, että mitä mä oon kokenut ja mikä on ollut mulle niin kuin olennaista ja tärkeää. Ja muille ihmisille se voi olla joku ihan muu juttu kuin mikä mulle on. Mutta se on ollut niin kuin sitä hyvää, että mä oon halunnut olla toisten miesten kanssa. Että se on ollut semmoista. Ja mistä mä edelleen saan tosi paljon ravintoa. Miten sitten, niin kuin, mulla on tämmöinen kysymys täällä, että mitä nainen haluaa mieheltä? Sä oot noiden naisten kanssa, teet näitä kursseja, niin mitä teemoja nousee? Et mitä te naiset oikein haluatte meiltä? No ensimmäisenä mulla tulee mieleen, että läsnäoloa. Se on ehkä se suurin asia, että oikeasti pysähtyy ja on läsnä. Ja tietenkin, niin kuin mä sanoisin, että nainen kyllä kaipaa, koska nainen aina kaipaa lämmittelyä, jos vaikka mennään nyt niin kuin seksiin, mutta kaikessa muussakin, että ollaan läsnä oikeasti, kuunnellaan, katsotaan, puhutaan, pysähdytään siihen hetkeen. Se on ehkä suurin asia mun mielestä, mitä mä, niin kuin tällä yleisellä tasolla nainen kaipaa, sitä yhteyden luomista. Kyllä nainen kaipaa niin kuin sitä semmoista sydämen avaamista puolin et toisin. Ja tietenkin myös niin kuin sitä, mitä me kaikki ihmiset kaivataan, niin me kaikki kaivataan ihailua ja sitä, että meistä nähdään ne parhaat puolet ja me sanotaan ääneen ja hyväksytään meidät semmoisena kuin ne on. Ja myös ne huonot puolet. Loppujen lopuksi mä ajattelen, että naiset ja miehet kaipaa aika paljon samoja asioita. Me ollaan kaikki ihmisiä, se on niin syvällä meissä se, niin kuin nämä perustarpeet.
Ja sitten mä uskon, että naiset kaipaa aika paljon leikkiä. Niin kuin semmoista, ja sitä myös me kaikki ihmiset kaivataan, että elämä on niin, kuin niin paljon just tätä suorittamista ja arjen harmautta ja muuta, niin se on semmoinen asia, mitä mä haluan niin kuin opettaa ihmisille myös kaikille sellaista määrätynlaista leikkisyyttä. Ehkä juuri tämä liittyy siihen, että mullahan tämä rakastajatar-arkkityyppi on ehkä se voimakkain, ja siksi mä opetan näitä asioita, mitä mä opetan. Ja siihen liittyy, niin kuin säkin aikaisemmin puhuit rakastajan yhteydessä, että siihen liittyy se luovuus, leikkisyys, virtaavuus, virtaavat tunteet. Mutta niin kuin se, me kaikki kaivataan sitä, että se elämä on läsnä ja elämä saa virrata. Ja no, nyt mä menin tällaiseen yleispuhumiseen, mutta tätä kaikkea, niin kun, mä uskon, että me nimenomaan kaivataan siltä meidän kohtaamiselta sen meidän kumppanin rakastetun. Oli se sitten hetkellinen niin kuin yksi tunti tai kokonainen elämä, niin sellaisia asioita. Mutta se kaikki oikeastaan lähtee siitä läsnäolosta. Ja että me yhdessä jotenkin lähdetään tutkimaan avoimena toisillemme ja uskalletaan paljastaa se meidän herkkyys ja haavoittuvuus. Ja sitä mä luulen, että myös nainen kaipaa siltä mieheltä. Sitähän ei voi pakottaa, mutta se on ehkä se syvin kaipuu, koska silloin kun molemmat tekee sitä, niin silloin mä koen, että jos esimerkiksi mies uskaltaa näyttää sitä, niin silloin mä koen olevani turvassa ja mä saan olla semmoinen kuin mä oon, näyttää myös oman herkkyyteni, haavoittuvuuteni ja ne syvimmät asiat, mitä mussa on. Ja kaiken kaikkiaan mä uskon, että se pitää sen meidän suhteen sen toisen ihmisen kanssa juuri elävänä ja kiinnostavana, että me uskalletaan näyttää sitä haavoittuvuuttamme ja herkkyyttämme ja uskalletaan pysähtyä siihen hetkeen kohtaamaan se toinen ihminen. Miten siis, jos mennään niinku semmoiseen yhteen niinku osaan noista, niinku, kun sä maalailit hienosti tämmöistä niin kuin isompaa kenttää tästä. Ja no sitten jäi täällä niin kuin Kaisa Peltalaan, kun olimme podcastissa, ja mä kysyin tämän saman kysymyksen häneltä, ja jossa vähän eri muodosta, ja hän niin kuin puhui siitä just siitä läsnä olevasta miehestä, että kuinka se on niin kuin ravitsevaa ja turvallista naiselle, kun on läsnä oleva mies ryhmässä tai niin kuin suhteessa tai missä vaan, jonka mä niin kuin ymmärrän, se on niin kuin tosi tärkeä osa. Mutta sit siinä tulee se, että sehän niinku on, se on tietyllä lailla passiivinen mies, on se, että joka on vaan läsnä ja paikalla. Mutta millainen on sitten se aktiivinen mies, se, mistä naiset haluaa, mitä sä oot nähnyt noissa kursseilla, koska kun tässä tulee sitten se, mikä ehkä menee tuonne meidän keskustelun alkuun, semmoiseen se niinku haasteeseen, sitten niinku, tietynlaisesti niinku, dominanssileikistä tai vallankäytön elosta niin kuin naisen ja miehen välillä, joka on, niin kuin, musta tuntuu, että se on tämmöinen arkkityyppinen tarina, mikä on joka paikassa, että kellä on valta, kuka käyttää valtaa ja miten käyttää valtaa, koska sitten tässä miesten näissä jutuissa on niin kuin yksi isoimmista semmoisista, niin kuin, tai yksi iso osa on se, että on tämmöinen termi kuin Mr. Nice Guy. Se on se kiva kaveri. Ja sitten on tämmöisiä No More Mr. Nice Guy niin kuin harjoituksia. Ja se, niin kuin puhutaan näistä pehmomiehistä, jotka ei astu omaan valtaansa, jotka on vähän enemmän niin kuin naisia kuin miehiä niin kuin käyttäytymisellään. Ja se on semmoinen niin kuin paikka, niin kuin, jos puhuttiin sen Koposen kanssa siitä, että miten miehet päätyy sinne. No se päätyy sinne niihin kursseille sen takia, koska ne tekee kaiken hyvin, palvelee naista, palvelee perhettä, tuo rahaa kotiin ja on niin, kuin niin hyvin kuin vaan ikänä voi ollakaan. Ja sitten yhtäkkiä nainen lähtee, koska kipinä puuttuu. Mies ei ole siellä miehenä, vaan se on enemmän niin kuin lapsi siellä niin kuin perheessä. Et se on niin kuin mies jää semmoiseen feminiiniseen, passiiviseen paikkaan. Mä en tiedä, tunnistatko sä tämmöistä ilmiöä? Tai tuleeko se teille esille siellä? Semmoiset niin kuin pehmomiehet.
Tuossa oli monta kysymystä, nyt se lähti siitä läsnäolosta. Niin mun mielestä läsnäolo ei ole mikään passiivinen tilanne, vaan läsnäolo on sitä vuorovaikutusta. Ja vuorovaikutushan on hirveän hyvä sana siinä, että vaikututaan vuorotellen, vaikutetaan ja vaikututaan vuorotellen. Eli siinä on just se semmoinen virtaava vallankäyttö, että mä annan sulle jotain, sanon jotain, sä otat vastaan. Se voi olla sana tai teko. Sitten mä oon se aktiivinen henkilö, joka taas annan sulle jotain ja sä otat vastaan. Ja parhaalla tavalla se virtaa siinä. Ja tavallaan tuohon myös tuohon niin kuin kaiken kaikkiaan, että me ollaan koko ajan niin kuin herroja ja palvelijoita samaan aikaan, tai rouvia ja palvelijoita, eli me voidaan antaa ihailua ja tehdä tekoja sen toisen puolesta, ja sitten se taas tekee meille. Eli me otetaan niinku tämmöinen niinku hyvä vuorovaikutus, ja se vallankäyttö on koko ajan tämmöinen vähän niin kuin keinulautaefekti, joka ottaa ja antaa. Ja se ehkä vastaa myös tähän niinku pehmomieskysymykseen, että jos sitten on niinku vaan jotenkin siinä vähän niin kuin semmoisessa palvelijan asemassa ja yrittää katsoa, että kaikki on hyvin ja vaan minä tässä annan ja tuon perheelle rahaa, oli se sitten sitä tai muuta, niin siitä puuttuu vähän semmoinen mun mielestä semmoinen virtaava vuorovaikutus. Ja siinä sitten juuri ehkä tuossa tilanteessa tulee se oman ryhmän tuki, että mulla on se miesten ryhmä, jossa mä käyn voimaantumassa ja sieltä mä sitten annan niitä energioita tai vaikka oli se mikä tahansa mun oma asia, mitä mä teen, mun harrastus tai joku, mutta että on se oma maailma molemmilla, niin sieltä voi sitten ammentaa sitä, ettei jäädä niin kuin siihen vaan jotenkin semmoiseen vähän niin kuin antajan tai palvelijan rooliin. Miltäs tämä kuulostaa? Joo, kuulostaa just hyvältä. Just ehkä se, niin kuin, että se, mä en mennä ehkä, että läsnäolo on passiivista, vaan se, niin kuin, että jos ajatellaan, että se mies kannattelee tilaa, mikä on niin kuin positiivisen maskuliininen yksi puoli, että se niin kuin, on kannattelu, niin se on niin kuin, se kannattelu on passiivista. Ja sitten on niin kuin, aktiivinen osa, missä me niin kuin, tullaan niin kuin, aktiivisesti, tehdään ja luodaan asioita, niin sitä dynamiikkaa mä hain. Mutta hienosti sä kumminkin puhuit just siitä, että miten se on sitä vaihdantaa naisten ja miesten kanssa, ja sitten se tuntuu, että monen miehen on se haaste niin kuin astua siihen, niin kuin, se taas niin kuin, viitaten meidän niin kuin keskustelun alkuun se, että musta tuntuu, että meidän kulttuurissa, tai ylipäätänsä niin kuin ihmisyydessä on niin kuin valtaa semmoinen asia, missä on niin kuin semmoista varjoja asioita, mitä me ei ole katsottu, niin naisissa ja miehissäkin, että niin kuin naisilla mun nähdäkseni, sä voit korjata, jos mä olen väärässä, niin kun kysymys on siitä, että on jonkunnäköistä niin kuin vihaa tai katkeruutta siitä, että mies on käyttänyt valtaa joskus ennen väärin, ja täällä on jotain niin kuin mekanismeja, jossa mies käyttää valtaa, jos on niin kuin se valta-asema on se, että mies käyttää valtaa liikaa, ja sitten siitä on jäänyt tietysti niin kuin kipua, mikä on niin kuin totta. Ja sitten taas miehillä on se sama, että katsotaan sitä vallankäyttöä sit sillä lailla, ja sitten sit tulee se niinku vastareaktio, se, että sitten ei käytetä lainkaan valtaa, vaan sitten jäädään siihen niinku pehmomies, semmoiseen niinku tiettyyn, niinku, puhutaan siitä kuninkaasarkkityypin, niinku, se on niinku englanniksi weakling, mä en tiedä mikä se on niinku suomeksi, mutta tämmöinen niinku heikko mies, että pelätään sitä vallan väärinkäyttöä niin paljon, että poistutaan kokonaan siitä, ja sitten jäädään sinne passiiviseen paikkaan, ja sitten meillä on niinku ihan sairaasti syrjäytyneitä nuoria miehiä, pelaa tuolla vaan tietokonepelejä, ja niinku poistuu elämästä sen takia, koska sitten meidän kulttuuri myöskin niinku tuo sitä miehille, että miehet ei saisi olla voimakkaita, miehet ei saisi astua sinne voimansa, koska siellä on sitten se toinen puoli, että jos sitä valtaa käyttää väärin, että me tullaan vähän niinku valtaan niinku molemmista eri suunnista, ja puhumattakaan siitä, että totta kai niin kuin naiset käyttää myöskin valtaa, ja siellä on kaiken näköistä niin kuin seksuaalista vallankäyttöä ja manipulointia ja kaikki, mikä sit on niin kuin oma juttuunsa
kokonaan, mutta musta tuntuu, että siinä on se, että miehillä on haaste astua siihen voimaan, koska he pelkää valtaa väärinkäyttöä, ja sitten naiset taas, sit niin kun, että siihen on ehkä jäänyt kollektiivisesti jonkunnäköistä vihaa tai katkeruutta siihen, niin kun, että mitä on ennen ollut. Miltä tämä kuulostaa sun mielestä? No ei mun mielestä juuri se, mistä puhuttiinkin siinä alussa, että mun mielestä tavallaan koko vallan käyttö pitää määritellä ihan uudella tavalla, koska siinä on just niin hirveästi näitä vanhoja painolasteja. Ja se on ihan totta, että naiset on sitten, kun ne ei ole pystynyt käyttämään suoraan sitä valtaa, niin sitten on tullut kaiken näköisiä manipulatiivisia keinoja käyttää sitä valtaa. Ja mä yleensä ajattelen, että kaikki nämä piirteet, niin kuin niin, että on semmoisia epäkypsiä, myös se weakling, kaikki, se on sitä epäkypsää. Mutta sitten kun me ollaan siellä kypsässä osassa itseämme, oli se sitten feminiini tai maskuliini, niin ne on itse asiassa aika samankaltaisia, kun sä puhut tuosta, että mies tai maskuliini kannattelee, mutta kyllä feminiinikin kannattelee, niin kuin sitten kun se on siinä kypsässä omassa voimassaan. Siellä on se kypsä äiti-energia, se soturitar-energia, niin itse asiassa ne menee hyvin lähelle toisiaan. Ja se on juuri sitten se uudenlainen tapa, mistä se vallankäyttö voisi lähteä ilman näitä vanhoja taakkoja, koska se on ihan totta, että jotkut miehiä sitten taas on syyllistetty, ja kun ei ole löydetty sitä uutta tapaa, niin jotkut sitten vetäytyy kokonaan pois. Et kummatkaan nainen ja mies, tai saatika sitten muut sukupuolet, jotka vasta nyt on niin kuin jotenkin tullut näkyväksi, niin me ei osata käyttää sitä valtaa. Ja vielä mulla ei ole ainakaan sitä käsikirjaa, että mä voin sanoa, että näin se sitten se homma menee, vaan se pitää jotenkin nyt ratkaista tässä yhdessä seuraavaksi. Mutta se on niin iso asia tässä maailmassa, tietenkin niin kuin valta ja vallan käyttö, että se on niin kuin ihan ykkösjuttu. Ja ehdottomasti on samaa mieltä sun kanssa, että sanoit tuossa, että niin kuin nämä samat niin kuin, että arkkityypeillä on aina puolensa, niin kuin feminiinen ja maskuliinen puoli siinä, missä niillä on niin kuin valo- ja varjopuoli, niin kuin jungilaista ajattelusta. Niin missä, että just sitä, että niin kuin feminiininen kannattelu voi olla, että just semmoista niin kuin äidillinen kannattelu, se on erilaista kuin sitten taas isällinen kannattelu, mutta ne on molemmat sitä samaa, että sehän on semmoista, niin kuin, näin ei ole mitään niin kuin rajoja, että tässä on niin kuin tämä maskuliini ja feminiini, vaan että se on niin kuin semmoinen tanssi, niin kuin sisäinen tanssi myöskin, että sitten me vaan kun mä käytän näitä käsitteitä, niin se on vaan niin kuin yksinkertaistus, että voidaan puhua jostain, mutta et ehdottomasti miehelle löytyy nämä niin kuin feminiiniset aspektit yhtä lailla, kun sitten taas naisille löytyy ne niin kuin maskuliiniset aspektit, mutta Mutta mä korostan vielä sitä, sori, että sitten kun ne on niin kuin siinä niin kuin selkeitä ja siinä positiivisessa osassa, ne on aika samanlaisia. Siellä on sitä läsnäoloa, siellä on virtaavuutta, siellä on niin kuin kannattelua ja paljon tämmöisiä, vaikka niissä on tietenkin eri nyanssit, mutta sitten ollaan aika lailla samalla pelikentällä siinä. Ja mä tykkään kaikkein sitten tuosta, mitä sä sanoit, että niin kuin se koko juttu on se kypsä, niin kuin kypsyys siinä asiassa, että se ei jää niin kuin siihen lapsen tasolle tai siihen tiedostamattoman tasolle, jos se niin kuin tulee kaiken näköisiä näitä komplekseja ja ne kaikki negatiivisia ilmeet, niin kypsytään ihmisenä ja kuvaa sitä sitten individuaatioksi, että me tullaan itseksemme siinä näissä asioissa. Mulla oli joku ajatus vielä tuosta vallasta. No, mutta se, ehkä sen mä halusin vielä sanoa, että mulla oli tosi eheyttävä yksi juttu, mitä Kaisa sanoi. Se oli vaan niin kuin yksi lause, niin mä ajattelin, että se niin kuin osui ja upposi niin kuin tosi syvälle. Mä keskusteltiin tässä aiheessa. Meillä oli aika intensiivinen keskustelu tässä mies-nais-aspektissa ja vastuussa ja sitten historiasta ja patriarkassa, koska me ei ehkä jaeta niin kuin kaikkia perusolettamuksia siitä, että mitä patriarkka on ja mitä siinä on tapahtunut ja niin päin pois. Mulla on vähän oma tyyppinen näkemys aiheesta, mutta kai sanoi jotain tosi hienoa. Se sanoi, että miesten syyttäminen ei auta ketään. Ja mun mielestä olisi, että jes, niinpä, että se syyttäminen ei auta ketään, tai naisten syyttäminen, sekä ei auta ketään. Mutta se, että se syyttäminen ei auta ketään, että jossain on se anteeksi anto, näin on ollut aikaisemmin, joo, täällä on tällaisia, mutta mitä sitten?
Mitä uutta me voidaan luoda tästä sitten niin kuin tällä ns. Uudella tietoisuudella näistä asioista? Ja sitten tietysti me täytyy tehdä se työ, että me päästetään irti siitä, että mitä on ollut. Ja opitaan toivottavasti siitä, että mitä me ollaan koettu. Niin miehet kuin naiset ja kaikki muut, mitä maailmasta löytyy. Ilman muuta. Kyllä mä näen sen ehdottomasti näin, että se vaan niin kuin katsotaan ja puretaan ne tunteet, mitä siihen liittyy. Se on oma prosessinsa ja sitten on se, sit on se seuraava tietoinen askel just tähän niin kuin uuteen, että luodaan yhdessä joku uusi tapa käyttää valtaa, olla yhteydessä toisiimme niin kuin juuri tämän erilaisuuden kunnioituksen kautta ja samalla niin kuin huomaten kaikki se samanlaisuus, mikä meissä kuitenkin on, koska me kaikki ollaan ihmisiä. Ja toivottavasti me tässä keskustelussa ollaan otettu edes pieni askel siihen uuteen päin ja pystytty edes vähän purkamaan sitä verkkoa, mitä tässä meidän päällä on. Ja hei Kirsti, tosi paljon kiitoksia, kun tulit mun podcastiin. Tämä oli tosi eläväistä keskustelua. Paljon ajatuksia herättävää. Miten sitten, jos ihmiset kiinnostuu noista sun jutuista, sun kursseista, muista, mitä me ollaan puhuttu, niin mistä sut löytää? No mun nettisivut www.kirstikuosmanen.com. Se on helpoin. Ja sit mä oon Instagramissa lovekirsti. Ja Facebookissa mulla on semmoinen sivu kuin Sankarittaren matka. Eli semmoisia, ja sitten mä oon kirjoittanut, se asiassa mulla onkin se tuossa ihan vieressä tämän kirjan, Hehkuvan naisen salaisuuksia, sieltä löytyy kaikki tärkeimmät asiat ja harjoitukset. Eli muun muassa tämmöisistä kanavista löytyy. Ja tosiaan tervetuloa, ja siis mulla on myös tantrakursseja myös sekaryhmille, että myös miehet on tulossa. Tällä hetkellä just ei ole, mutta taas on tulossa sitten keväällä tai ensi syksynä. Ja niin siis mä teen myös yksilövalmennusta, mutta ne kaikki tiedot löytyy sieltä mun nettisivuilta. Joo, mä linkkaan ne kaikki tämän podcastin alle sitten. Mutta hei, kiitos Kirsti ja mukavaa syyspäivän jatkoa. Kiitos Viljami, oli tosi kiva jutella sun kanssa.